Pyhän Andreaksen 2CV-klubin Oulun jäsen, niin tulkaa näille Sitikkaan, että saattaa Sitikan esittelykin aikaisesti. Ja nyt hyvä yleisö, kauemmas tästä lavasta, joka nyt mitään vahinkoja. Järjestysmiehiä pari tänne niin turvaamaan ja Turnerhan sieltä tulee 38 hevosvoiman. Tää on englantilainen, minä korjaan nyt, se ei ole amerikkalainen. Ja J.S. Lotte alavetelistä ilmeisesti kilometrin takaa Vampulasta. Lähes 2 viikkoa sitten Häkä Heikkinen eli Mauri Heikkinen on ollut täällä talkootöissä jo lähes 2 tänne takaisin. Sitten me nähdään ne vielä. No niin, arvoisa yleisö, nyt olemme saaneet sunnuntain ajoneuvokavalkaadin takaisin tuolta kaupungilta tänne Värnänhovin alueelle ja autot ajavat parkkiin tuossa. Ja sitten erikoinen Multipla. Tervetuloa kollegat, kiva nähdä näitä maaseutuelinkeinoviranomaisia useampiakin täällä. Viihtykää ja te olette tottuneet tarkastamaan. Tulee myöskin setkajengiä, siellä on Alavieskan setkamiehet. Meillähän näitä setoreita tänne sitten tuli kuitenkin se 100 omiin pilttuisiinsa, voitte lähemmin niihin tutustua ja sitten otetaan tuo Citroën eli Pyhän Andreaksen 2CV-klubin Oulun killanauto vähän näyttää mitä eilen tehtiin. Täydellisesti 10 minuuttia 25 sekuntia kesti tuo traktorin purkaminen. Moottoripyörä siinä aika lähellä. No olihan se Studebakkeri justiinsa. Ja vuosimallia 38 jos oikein muistan. Menikö oikein? Kyllä meni. Ja siellähän on tuolla osastolla myöskin 31 Chevrolet ja hetken kuluttua tänne tulee myöskin Fordi ja kyytissä on Vappu Matkaselkä, omaa sukua Koskela, tuo Koskelan talon tyttö. Hänet tuodaan kunniakyytillä tuonne Koskelan taloon tutustumaan entiseen kotiinsa. Ja tämäkin auto tulee, eli Fordi vuosimallia 26 saapuu tänne alueelle hetken kuluttua. Ja onhan siellä Sitikkaakin mukana tuo koppiauto, ainakin monet muistavat tuohon Värnänhovin Antakalpin tekniikkaan. Vampulasta asti on Mauri tullut, vanhan voiman uskollinen ystävä, ollut jo pari viikkoa täällä yötäpäivää talkoohommissa. Meidän Sevyvan kuski, kuljettaja, ja hänellä on oma tuo puukaasutin Bedford. Maamoottoripuolella siellä on harvinaisia maamoottoreita ja tosi isojakin jytkyjä, niihin kannattaa mennä lähemmin tutustumaan. Masinistit niitä käynnistelevät extemporeena ja tuolla Perinekeskuksen alueella höyrykoneet käyvät siellä muun muassa Timo Lehmä. Ja nyt hyvä yleisö, sisään ajoi myöskin Kauko Piiraisen Fordi vuosimallia 26 ja arvokkaassa kyydissä on Vappu Matkaselkä, omaa sukua Koskela. Hän on tuon Koskelan talon tytär. Ja hänet tervetulleeksi tänne ja antakaapa aplodeja Fordille ja kiitokset Vapulle kun pääsit tulemaan tänne. Ja Matti Epäilys on päässyt takapenkille katsomaan, että kaikki menee asianmukaisesti. Todella upea saada ja menkääpä sinne Koskelan taloon eteen, ajakaa komeasti tällä Fordilla. Kauko Piirainen on jo tänä aamuna kyytinyt myöskin Oulaisten kirkkoherraa.
Matti Hirvilammea. Ja nyt sitten setorit, pankaapa vähän hanaa sieltä, kun on kovin vaisua. Ja nyt kuuluu jotain vaisusti tännekin asti. Joo, ei muuta kuin hanaa, mitä te säästelette. Ei nämä konepäivät enää huomenna jatku, niin... Ja nämä legendaariset setorit valloittivat Suomen maaseudun 50-luvulla. Se oli 50-luvun suosituin traktori. Tsekkoslovakiassa valmistettiin AK ja Supereita ja niitä tuotiin Suomeen. Se oli myydyin traktori ja Pernun traktorit tulevat keulassa. Ja nyt hanaa kun olette siinä seinää vasten, niin se vähän kuuluu. Vähän yllytyshulluja nuo setkamiehet, niin kuin nämä. Takkusen Raimoltakin löytyi vääntöä. Mä oon vähän poissinut tuolta Raimolta, ei sillä tahdo löytyä. Putki pitäis kolmaskin putki asettaa tuohon Raimon setoriin. Ylivieskalaiset haluavat tätä antaa merkin. Odotetaan nyt, seurataan Vesan merkkejä. Sanotaan, että se on puutarhasetori tämä Takalon Saulun pikkusekka. Voitte Saulilta kysellä enemmän ja tämän pikkusekkan perässä tulee sitten todella harvinainen piikkilankutkivistä ja Valmet 15 ja se on diesel. En tiedä miksi se on diesel, mutta sitä voitte käydä tuolla traktoripuistossa tarkemmin kyselemässä. Ja Huttusen Erkillä on tuttu traktori kiintokoneinen, että on heinätyön aika ja Alice Almerisilla niin kiintohommiin. On reitti ne on Heikko Perälle vai Niemelän kylää. Sinne päin kiintohommiin. Olli Markun hieno Porsche ja Hyyryläisen tapa niin upeasti ensin tentisöity Fortson Supermajor. Fortsoneiden tärvelemisestä tuolla koneen käräjillä perjantai-iltana, mutta ei huomioista laita tärvelemisestä tuolla syksysti entisöity. Sitten tämä 103-viitoinen verkko on vähän uudempi, mutta se oli 60-luvulla, joka sitten voi uutta pohjaa suomalaiseen maataloustuotantoon. Ja mitä mieltä sinä Pekka olet, että olisiko meillä korkealla, jolloin meillä olisi ollut näitä maanviljelijöitä, jotka voivat perustaa tälle Suomen hyvinvointiin? Työvoimaa teollisuuteen ja palveluihin ja sitä kautta on tämä korkea aineetaso saada. No niin, tässä vähän jutustellaan Pekan kanssa ja sieltä tulee vielä noita traktoreita. Nämä traktorit on mennyt viituisiinsa, niin sitten otetaan tuo Pyhän Andreaksen 2 CV-klubin Oulun illan edustaja. Menikö Tauno nyt ihan oikein? Jos pannas kansanedustaja Pekka Vilkuna tuohon sitikkaan istumaan, niin Tauno ei kuule, jos pannas kansanedustaja Vilkuna istumaan tuohon rättisitikkaan, niin pitääkö aukaista tuota rättiä tuolta ees? Mahtuuko se Pekka?
kyllä mahtuu. Minä kokeilin, siellä on yllättävän suuret kyllä. Niin iso mies. Sieltä tulee muuten Rinteenveljekseen hurjasti ajamaan. Kysymys on miten paljon. Sinullakin on sitten nostalgisia muistoja siitä. Ja katsotaan tuolta pisin Karilla on tuossa aura perässä. Sillä on kans kuivatettu varmaan pelto. Joo, kyllä tuolla ei vielä ole pari kylmärissä. Ei suhteessa mukavaa olla tehty. Jompa tehty. Ja Harald Hirmunen, eli vanha herra Harald ajaa tällä upealla Allis Halmersilla. Muita ei ole muuten Nivalassa ollut. Kyllä oli Ja sitten tämä Faar, vuosimallia 61, niin tämä muuten käy rypsiöljylle. Annakaapa tälle Faarikoskille nyt uploadeja siellä. Se on aidosti rypsiöljyllä menevä traktori. Onko siihen tulossa lainsäädännössä helpotuksia, että saataisiin tätä kotimaista öljytuotantoa? ei ole nyt tällä hetkellä vielä pöydällä, mutta kyllä varmasti tulee lähiaikoina, koska se on Euroopan unionin tavoite, että liikennepolttoaineista aivan 7% niin vuoteen 2020 mennessä olisi uusiutuvista energiasta, joka ei mitenkään ole onnistunut. Hyvä. Ja siinä meni muuten tuo Hackmanin elokuussa Jorma tämä tapahtuma. Ja siitä käyttää Jormalta kyselemässä lisää. Ja perässä on muuten, katsopas Pekka, upea tämä Onni Karin entisenä autotraktori Ford ja vuosimallia 20. Hyvä, annapa nyt Pekka vielä kansanedustajana tämän päivän tervehdys. 2CV-killan edustaja Tauno Lassila päräyttää Sitikan tuonne lavalle. Sitikan purkaminen, mutta varokaapa siellä vähän, mutta ilmestyi tähän. Kuka on kuljettajana? No niinpä tietysti Vihannista Jutilan Veikko. Ja mikä tämä auto on? Ford 38. Ford. 38 mallia. Onko Vihannista ajaa ja siinä menee upea auto. Koneen viesti, joka on valtakunnan suurin konelehti, on mukana näillä veteraanikonepäivillä ja siellä on Maurilla maukkaita tarjouksia. Sieltä löytyy traktoripuistossa, niin tulepa tänne teiksi taakse. Juha on täällä odottamassa. Rytty Vesa kuulet varmasti. Se on nopeasti paikka. Se on paljon täällä Seppä.